Tervetuloa taas seuraamaan meidän seikkailuamme täällä Tunturi-Iiparilla. Tässä nautimme normaalia leiri lounasta kautta päivällistä. Näin. Sitten lähdet kävelemään. Täällä on lisää pizzaa. No, kiitos. Sitten haluaisin kiinnittää katseenne vielä tänne mukiin. Tätä juomaa siis tosiaan saa hakea loputtomasti. Vaikka 500 litraa. 100-500 ja ennen tätähän me oltiin kylpyässä uiskentelemassa ja oli tosi rentouttavaa ja ai että nyt on niin mukavaa ja Juho ei uinut, se on sammakko. Ja sitten ihan ei mulla tässä muuta ollut, että mukavaa oli. Ja niin sählyyn pelattiin ja me voitettiin 12-0 noin pikkusen. Vai toisinpäin? Ei niin. Joo, ei mua muuta ollut tänään. 12-0 plus se.